Seuraavaksi tehdään heinäkuorma. Kokeillaan, jos ei tarvitse nousta hytistä. Laiskaa, mutta mulla on ihan jees. Katsotaan kaatua. Tarkkaan valitut heinät löytyy tolta sivulta. Nyt otetaan noilla heinää. Tää on ihan tyhjä. Mä kaivan teille jonkun, miltä tää näyttää just heinän teon jälkeen. Heinät loppuu just. Lykätään vähän niin saadaan ovi kiinni. Tossa on tämmönen pieni lavan ojaamassa seinä, mutta se ei haittaa, koska meidän rengas mahtuu just siihen jalkasilla seinän väliin. Ja sitten koukataan näin. Otetaan tosta reunasta kiinni ja vedetään poispäin. Niin. Sitten noi paalit tippuu tosta silleen, että ne ei meidän renkaiden alle myöden, ei tarvii edelleenkään nousta. Sitten otetaan uudelleen kyyttiin paremmin. Sitten mutkitellaan jotenkin vaikeasti pois tätä touhusta. Ja sousi. Nyt on pakko mennä siirtää. Jäi hanskatkin mun traktoriin. No moi, tehdään tälleen. Tuolta näet, kato, niin vaijeri menee tuolta asti. Ja siellä on kättinki ja tuossa kohtaa on taittopyörä. Sieltä tulee 2 vaijeria. Se on kyllä aina helposti. Yhden kerran kävin sillä, että traktori meni takaperin. Ei se meni vähän jokeen päin. Valmiiksi. Siinä on heinät kasassa. Ei muuta kuin ovet kiinni, mutta nostetaan ihan ensimmäiseksi tähän hollille pari nippua vielä heinää. Koska meille tulee vielä 2 heinähakijaa. Niin nyt me voidaan laittaa ne heinät tähän, kun meidän ei tarvii enää ajaa tästä.
Ypsi. Sukkana ulos. Tää on se syy, miksi me koitin viimeisen asti vältellä koneesta nousemista. Oh, nyt me saadaan nostella Heiniä sen kielestä. Mulla on ongelma. Siinä on vaarallista. Hetki, joten leikataan loppuun. Haetaan ponnari traktorista. Mulla on tää Jemma-ponnari. Noniin, nyt meillä on heinät valmiina ja meillä on tässä ne nämä 10 minuuttia aikaa, niin asiakas tulee, joten pienimuotoinen tauko. Leena tahti asiakkaalle, nyt on tyhjä tilaa. Tasalta tulee toinen, joten lisää heinää. Tälle seuraavalle hakijalle tulee tämmöstä spessua heinää. Se on mulla täällä navetassa sisällä. Tässä mulla on lajitelmat. Ruokintapöydällä on ruokonaranodelmaa ja tuolla on Timoteen odelmaa ja sitä me otetaan. Tää paavi näyttää ihan siltä, että tää on vaan nakattu tähän pois tieltä, mutta oikeesti... Oho, nyt mä liikutin. Tää on tärkein merkitys, koska tää on siis Maijan katto. Laitetaan se takaisin. Mutta löytyy myös täältä kasan takaa. Mulla oli pääsiäisenä kaverin lapset kylässä. Me tehtiin tuohon toinenkin maja. Ja sitten me tehtiin tällainen. Siinä on 2 keinua! Lypsikoneen kiskot hyvässä käytössä. Tätä mä teen täällä oikeesti, kun mä sanon, että mä menen töihin. Tästä näin ja menoksi. Heinät numero 2. Hollilla, kuten huomaatte, niin aika hyvin erottaa kumpi on odelmaa ja kumpi normi Timoteille. Tässä on tää nuppi. Ja sitten taas tää on vaan tällaista pehmeitä. Mä saan hampaattoman hommaa. No, nyt on nekin heinät maailmalla ja sitten lähdetään viemään tätä kärryllistä. Tai kerran syömme sen siihen ja sitten viedään tuon kärrylle. Mulla on tossa karannut kukkapekki. Mut oikein nätti. Poka tuulee taas. Tuulisia päiviä. Täällä on 602 kokeessa. Samaa mitä Seiskalle tehtiin viimeksi. Siinä se on vuodiskellut. Ja äiti on maalannut uuden satsin. Räystäslautoja. Jee. Ja tää on se vissi, mistä Jyske puhui aiemmin. Iskälle vissailee kaverillensa, he kaatoi jotain pihapuita, niin ne varmisti sitten tällä, ettei ne kaadu ihan mitä sattuu. Mennään taas. Sellainen on kyllä ollut ilmassa, että heti kun näkyy keltaista maalia, niin toi koukku maalataan. Ei mennä oikein vaikka enää nähdä, kun vaihtaa sen vanhan pienen työntön varten tuohon uuteen.
Onneksi se muistaa vielä ulkoa. Tai tuurilla. Alright. Koitetaan jos saatais käydä ylös tästä mäestä. Voi vitsi, äiti tulee. Etuutetaan mammalla. Täältä ei kyllä näe yhtään mitään, mutta onhan se jonkin ajan matkaa. Just toi kohta, missä äiti tuli vastaan, on se, missä meikäläinen vähän talvella liukasteli. Tälleen. Juttuhan on se, että tässä on ylämäki, johon pitää ottaa hirveät vauhdit, että tällä pikkuvalmetilla saa ison kärryllisen heiniä ylös. Ja jos ei vauhdit ole riittävät, niin sitten perutellaan alas tällaisella näkymällä. Pitää vain olla niin kuin vauvan mukumissa. Ja mulle ei se peruutus sitten ihan osunut tielle. Vois sanoa, että mulla on pieni tilanne tässä. Mut siis! Alva! Kahdesti kun tää lähti vetää alaspäin, niin sain peruutettua tätä tietä. Mutta kolmannella luisusin. Tällaistakin tänään. Kannattiin vetää sitä eteenpäin, mutta oikeesti täällä on paheni. Nyt tää on niin paljon kallalla, että tää ei oo heinu. Mä kolottaa niin paljon, että tää kaatuu koro. Mutta koitetaan taaksepäin. Ja tällainen tilanne tällä hetkellä. Noin vain! Ei vitsi! Ihan hirveet möyrimisjäljet tossa. Tosta me se kärry ajettiin. Aika lailla mä meitsi veti ton kiven ylitteen ja... Siinä. Mä lähdin aamusta lampaa pakkaista. Oh no. Mutta siitäkin selvittiin. Olemme saapuneet perille. Suoritettiin just semmonen aivan mahdoton peruuttaminen. Tässä on autoja takana ja kaikki onnistunut. Mutta ei hätää. Ei just. Maalinaru toimii kaikkia. Sitten vaan voidaan nostaa heinää. Täällä me saadaan nostettua heinät sisälle, mutta sit sisällä ne pitää järjestää sinne perälle. Me saadaan nostettua ne vaan HV:tä ja sitten tulee vielä hiki. Nyt, kun mä tosta lykkään sen alas, niin säästin monta metriä laiskuun. Saa ihminen tekee just kaikkea tällaista. Ihan vähän lykkätään tosta. Paljon hyvä. Sitten kotia kohti. Taas on nälkä. Äkkiä kotiin syömään. Sitten katsotaan, ettei ostu tohon rakennuksen räystäseen. Perfect. Olemme selvillä vesi. No.